General Pancho, just taking boys by the seas. Through the General Pancho, taking boys by the seas. Meneto Scalise. Meneto Scalise. Meneto Scalise. Mä en tiedä mitä kivistä, kato noita. Ei kun joo, kato heti, kato niitä tulee uusia tohon. Täällä on nyt märkää kanottimiestä. Päästettiin ne ton kumiveneekyytti ja kanotti hinaukseen. Mä lähdin kävelemään rantoitettiin sinne leiripaikalle. Pääsee nopeammin silloin tonne kanssa. Vähän jotain tästä joku hieno. Ihan loistava mun mielestä. Oli mukavaa. Minun on ainakaan pelottanut yhtään. Tuossa alkoi saamaan vähän jokin. Linnanmäellä pelottaa kuin tää. Tuossa kuitenkin sit tuohon Hansaan luottaa tosi hyvin siellä takana. Tuossa näkyy se, kun mulla meni airon poikki, niin perkele yksinään. Mut se yksi paikka semmonen, että kyllä tää sitten taas toisaalta noin, kun noi tippu tonne, Venä sanoi, kun se tippu tonne jokeen, niin se sanoi, että se oli pitkään veen alla, vaikka se pamahti noin liivit, että sitä ei pidä vaikka näyttää, ettei hän tässä paljon vettä. Sanoi, että oli kohti, ettei yllättänyt, niin sai jalkoja ja jalat ei kosta pohjaa. Ja ei saa mennä paniikkiin, että kyllä se hauskaa, mutta kyllä tätä pitää myös kunnioittaa ja ottaa silleen järin kanssa. Nyt Suomeen tää. Vittu taas. Siis Esa tuli tänne, meidän metsähallituksen Esa. Miksi Esa ja tota noin. Sekä ei ole löytynyt Penttiä ja muuta porukkaa. Mutta Tuomo oli löytynyt äänittäjä jostain, mikä on hyvä juttu, koska Tuomo oli yksi äänikantaja kanssa tuolla jossain puskissa. Nyt me saatiin vähän pekonia, mutta Esa opasti meitä nyt taas uudestaan, ettei kun talsimaan. Tässä on tämmönen punaisilla merkitty reitti, joka näyttää aika pahalta, noin kuin verellä pieni. Tullaan näkemään näkyjä kohta. Niin. Mutta Fatso on. Fatso olisi lähtenyt tuosta mihinkään. No, kun sanoit, ei mönkeä uraa, vaan kävelyuraa, että on merkitty samalla tavalla. Kävelyura on toi, mitä me lähdettiin sieltä. Minusta se on mönkeä uraa ja kävely. Mutta onko siellä mitään merkkejä pois? Ei vittu. Mitä alkaa mennä jo? Esa! Eiks tää oo se mönkiä uraa nyt tässä? Ja sitä lähetään! Siis mönkiä uraa. Mennään nyt sitä pitää. Tuossa korpelalla oli kala kiinni, se tässä on hyvä, mutta ei tietenkään saanut ylös sitä. Mutta, nyt me löydettiin täältä kaksi mönkiä ja meidän tavarat täällä. Ja meidän äänittäjä, joka on ihan jäässä. Nyt pannaan just makupussin sisälle tuo, ettei se niin jäädy tuohon paikkaan. Se seisoo täällä, mutta ei täällä ole ketään kuskeja näillä mönkiä. Tää on niinku aikamoinen seikkailu, että mä en tiedä oikein mitä tästä tapahtuu. Tuolta niinku näin päin helvettiä, mä en mitään. Mä mitäs? Mä en nyt tää löytyy, ainakin yks on hengissä. Lähestuu. Kumivenen miehistä ei oo mitään. Semmonen reissu tällä kertaa. Nähdään ensi viikolla. Moi moi!
Johnny Gunn.